Yarahan on maailmanlaajuinen yksi suurimmista lannoitteen tuottajista maailmassa ja vastuullinen yritys. Työturvallisuus on erittäin suuressa asemassa täällä. Yhden kesän olin tuolla fosforihappotehtaalla kesätöissä ja sen jälkeen tulin seuraavana kesänä tänne Rikaastamolle. Ja täällä on 4 vuotta sitten ollut. Työnkuvaan kuuluu käynninvalvonta, kenttäkierrokset, prosessiohjaus ja pienet kunnossapitotyöt. Ensimmäisen kerran tulin talloon 82 ja nyt yhtäjaksoisesti on ollut 30 vuotta, josta 25 vuotta täällä fosforihappotehtaalla ja alkuun kunnossapitohommissa ja nyt sitten parikymmentä vuotta täällä prosessipuolella. Ennenhän käytiin tuolla vettiinit käätelemässä käsin ja säätöjä tekemässä käsin, mutta kyllähän tämä automatiikka sillä tavalla on tullut tähän paljon, että pääsääntöisesti se hoidetaan tuhiiden kautta. Minun mielestä täällä tehdään kyllä niin kuin vastuullista työtä myös ympäristön ja ympärillä olevien asukkaiden ja toimijoiden suhteen. Ja samoin kuin sitten mitä yhteistyökumppaneita täällä on. Ja kyllähän meillä sitouttamiskeinoja on tämä tuottavuuspalkkiojärjestelmä ja sitten tietysti tämä työterveyshuolto, mikä meillä on niin kuin tosi hyvällä mallilla. Tämä 12-tuntinen vuorojärjestelmä on ollut minun mielestä tosi hyvä, että tehdään 4 12-tuntista vuoroa ja sitten on 6 päivää vapaata. Sillä on niin kuin vapaa-aikaakin sitten tosi paljon. Siilijärvellä tänä päivänä jo panostetaan paljon tulevaisuuteen ja isoja investointeja on tehty ja tullaan tekemään, varmistetaan sillä, että tämä toimipaikka pyörii myös tulevaisuudessa ja pitkään. Kyllä täällä niin kuin sillä tavalla ihmisistä huolta pidetään ja annetaan kehittymismahdollisuudet ja muuta ihan sen mukaan, mitä itse kellekin resursseja riittää. Jopa kansainvälisesti pystyy niin kuin urakehitystä viemään eteenpäin. Olen minä tykännyt täällä olla, että hirveän monipuolista täällä on. Kaikki työtehtävät. Ei ole yksikään päivä semmoinen samanlainen.